Mäen agilitystä. Minä sanon apuus 10, Marsa Niilo ja Moona Halvari valmistautuu 16.5. Ja hieno meritulos numerolla 166 kilpailun. Nora Matson ja Aida Tamskista tekee tuloksen -3.21 ja menee siellä 15. Ja näin maaliin 160. Seitsemän numerolla Erika Jalkanen ja Ilko ja lähtövuoroon 168. Heidi Nissilä ja Saana Keski-Pohjanmaan koirakillasta. Maxiradalla Janitan ja Hitin tulos -1.72.